Terve. Tuli tässä mieleen tuo semmoinen asia, että jos saisit poistaa jonkun asian maailmasta, mikä se olisi? Minä henkilökohtaisesti voisin poistaa ainakin kaksi. Kiusaaminen ja huumeet. Ne olisi kaksi asiaa, mitä mä henkilökohtaisesti poistaisin. Mitkä siis sinä poistaisit maailmasta, jos sinä saisit päättää? Ihan mikä valita, ihan mikä vaan, niin mikä se olisi? Kiusaaminen on tosi raukkamaista ja semmoista hyvin kierroa toimintaa, ja sillä voi olla vakavat seuraukset vuosienkin jälkeen. Ja huumeet mä sen takia poistasin, koska niistä ei yksinkertaisesti ole ei minkäänlaista hyötyä. Pilaa elämän, terveyden ja tarkoittaa hyvät ihmiset pois ympäriltä, niin se olisi yksi. Ja niin, alkoholi. No, en mä tiedä, onko sen hyviä puolia, mutta jos sitä osaa käyttää viisaasti ja rajoitetusti, niin mikäpä siinä. Mutta tämmöinen tuli mieleen, että mikä olisi sanotaanko näin, tiedätkö, että jos olisi vaikka viisi asiaa, mitä sä haluaisit poistaa maailmasta, poistaa sillä lailla, että näet kokonaan pois, että ei tulisi enää takaisin. Ja sitten sitten toiset viisi asiaa, että miten sä toisit maailman enemmän entisestään, että mä esimerkiksi henkilökohtaisesti voisin sanoa, että mä toisin enemmän välittämistä, toisistamme huolehtimista ja toisistamme välittämistä ja auttavaisuutta ja ystävällisyyttä ja tämä viides olisi vaikka näihin liittyen tämmöinen avoimuutta hyvällä tavalla. Ja ne olisi mun viisi asiaa. Ja sitten pahat asiat olisi huumeet. No, huumeet ainakin olisi. Sitten olisi kiusaaminen. No, voi sanoa, että aika radikaali, että raiskaaminen. Ja yleensäkin rikollisuus. Rikollisuus. No, sitä pääosin käytetään pahaan, mutta on hyvin pieni asia. Asioita on hyvin pieni määrä asioita, minkä rikollisuutta voi käyttää hyvään. Esimerkiksi tämmöinen sotiminen esimerkiksi rikollistoon, mutta tämmöinen väkivaltaisuus, niin se liittyy taas sotaan, niin sodalla taas haetaan parempaa elämää muille. Esimerkiksi tämä Ukraina nyt sotii Venäjän kanssa, niin Ukraina hakee omaa rauhaa sillä sotimisella, ettei Venäjä valloita sitä ja suoraan sanottuna orjuuta sitä. Mutta nyt ei siitä enempää tästä puhuta enää. Mutta tosiaankin olisi viisi asiaa, mitkä saisit poistaa maailmasta ikuisesti, ja toiset viisi asiaa, mitä sä haluat elämässä ja maailmassa tehostaa entisestä, niin mitkä ne olisi? Ja mä sanon nyt omat. Ja mä nyt tämmöisestä ajattelin lähteä liikkeelle, että on vähän niin kuin aihevideo. Sitten tämä aihe on tämä, että välittäminen.
Mikä siinä on niin vaikea olla välittämättä toisesta ihmisestä ja auttaa tiedättekö, auttaa tuota tilanteensa ja joka tilanteensa ja tuota, ja miksi sitä niin kuin auttamista kammoksutaan niin, että mä oon huomannut omassakin kohdalla. Että jos mä niin kuin näen jonkun ystävän, eikä tarvitse olla ystävä tai tuttu, että mä oon auttanut tuntemattomiakin. Esimerkiksi oman kylän kaupan tuota kassalla, niin kaikki on vaan katsonut, ei tiedä. Mitä tuo tekee? Ei tää on totuttu. Mitä tuo tekee? Tämmöisellä. Niin miksi on niin kammoksuttavaa ja outoa tai semmoinen vieraksuttavaa nykyään tänä päivänä, no sanotaanko näitä 2000-luvulla, auttaminen ja välittäminen ja toisten ihmisten niin kuin, tuota, ajattelemme toisia ihmisiä, ettei vaan itseänsä. Niin miksi on niin kauhean kammoksuttavaa ja näin, niin sitä mä oon niin kuin monta kertaa miettinyt. Mä oikeasin niin miettinyt. Kyllä mä tuota, mulla on tuota, hyvin tuota, matala kynnys sille auttamiselle ja tuota, välittämiselle toisista ihmisistä. Että jos mä en näe, että vaikka iäkäs tai joku vastaava iäkäs, ihminen on paljon tai niin yksi tai kaksi tai kolme kauppakassia täynnä. Tai sitten on tiedätkö, tuota, niin muu. Vaikka tuommoinen, ei tarvi vanhakaudella, mutta niin on tuommoinen, jolla on vaikeuksia kantaa omia ostoksia ja tai on raskaita sille itse ihmiselle. Niin kyllä mä niin kuin, tuota, oikeasti noita, meen enemmän kuin milläni auttaa. Sanon, että kysyn aina, että saanko haittaako mä autan tai saanko mä auttaa ja otan ne kauppakassia ja kysyn näin, että mikä teidän auto on. Sanon, että se on tuo, mä vien tuota, odotukset vaikka takapenkille, penkille ja toivotan hyvät päivänjatkot ja morjens. Niin tämmönen mun tapaa, niin mun mielestä tuota, tällaista toimintaa, jos nyt välttämättä pitää kehua itseänsä, niin voisi tuota, muutkin tuota, ottaa niin tuota, opiksi tai niin kuin, kokeilla edes sitä. Siitä tulee ihan oikeasti tulee aivan mieletön se fiilis. Se saattaa auttaa tai tulla tuota, olla avuksi toiselle ihmiselle. Niin se on aivan järkyttävä fiilis. Aivan järkyttävä mahtava fiilis. Että voi vitsi mikä fiilis se on. Siis kannattaa kokeilla. Ihan oikeasti. Ihan oikeasti kannattaa kokeilla. Ihan niin kuin, mä haluan sen takia, että se oikeasti on järjestettävä hyvä fiilis. Se on semmoinen, että vitsi mikä fiilis. Niin kannattaa kokeilla. Ja hyvän mielen voi noita aiheuttaa muullakin tavalla. Esimerkiksi pienten asioiden onnistuminen, jos niinku toinen, jos tuota, toinen ihminen tuota, onnistuu jossain pienessä tai varsinkin isoissa, niin sä voit oikeasti tuota, sanoa, että onkin hyvä juttu, että onneksi olkoon, no niin ei, mutta kun uutta haastetta vastaan. Jättelikö pikkusilla teolla ja sanomisella ja kirjoittamisella, mitä mä kirjoitan tässä omassa tuota työpöydässä tai tässä näin. Niin kirjoitan tuota muille hyviä ja tsemppaavia viestejä. Järkyttävää, mikä hyvä fiilis siitäkin tulee, ainakin itselle. Ja tuota, se oikeasti on tuota, tekee noita, että mä oon pähkinöissä kuule siitä, että tuota, kun mä saan tuota, piristettyä toista ihmistä omilla sanomisilla tai omilla teoilla, jommakumma, niin se on vaan niin kuin, se on järkyttävä fiilis, aivan älyttömän hyvä fiilis. Tiedätkö, tulee semmoinen, niin semmoinen iloinen ja tuota, että jes, nyt mä sain hyvää olua toiselle, nyt mä sain hyvää olua tuota, aiheutettua toiselle ihmiselle. Se on oikeasti aivan mieletön fiilis. Niin tuota, ei tarvi aina tuota esimerkiksi tai tuolla kauppakassi juttu oli, se oli vain niin kuin esimerkki. Niin se ei välttämättä tarvi olla tiedätkö tuommoista. Se voi olla vaikka kirjoittelua vaikka esimerkiksi Facebookissa tuota, että tuota, jos vaikka toinen on flunssassa, niin voi vaikka toivottaa parannemista ja
toipumista, jaksamista, voimia, paljon tsemppiä tai tämmöisenä, kun mä yleensä kun mä teen. Ja sekin on tietenkin semmoinen pikkuinen asia, mutta jollakin se voi olla iso asia. Se on tietenkin ihan pienet asiat voi olla toiselle isoja asioita, ihan oikeasti. Ja mulla on omalla kohdalla tässä kokemuksesta, että niistä puhutaan joku toisella kerralla, mutta ihan oikeasti se välittäminen ja toisten ihmisten huomioon ottaminen ja tsemppaaminen ja auttaminen ja tukeminen, niin se on varmasti parasta, mitä on maailmassa. Ainakin omalla kohdalla se on parasta, mitä mä voin ja mä todellakin osaan tehdä. Ja on, niin kuin haluaisin jakaa sitä hyvää olua, tiedätkö muillekin, että muut kyllä pitäisi tekemään samaa. Se oikeasti, kannattaa oikeasti miettiä, että jos näet kaupassa tai jossain, ihan missä vaan, jos on muita ihmisiä, niin jos on pikkusenkin tarvii apua, mene ihan rohkeasti ja kysy, että tarvitsetko apua, saako auttaa, tiedätkö tulee tämmöistä. Niin, siitä tulee hyvä viisi, mutta on myös näitä, että ei välttämättä olen tottunut tiedätkö, siihen avun ottamiseen ja voi olla aika negatiivista palautetta tai negatiivista suhtautumista niin sinuun, jos sinä menet auttamaan, että siihenkin pitää varautua. Mutta eihän sinä koskaan tiedä, että minkälainen vastaanotto sieltä tulee, mutta kokeilee. Kannattaa kokeilla. Mutta tämä oli tämmöinen video, niin olkaa taas kuulolla. Moi!